71. 71. Nešto htjeti. Haluta jotakin, 2. Što želite? Mitä haluatte? Hoćete li igrati nogomet? Haluatteko pelata jalkapalloa? Hoćete li posjetiti prijatelje? Haluatteko käydä kylässä ystävien luona? Htjeti. Haluta. Ne želim zakasniti. En halua tulla myöhään. Ne želim ići tamo. En halua mennä. Hoću ići kući. Haluan mennä kotiin. Hoću ostati kod kuće. Haluan jäädä kotiin. Hoću biti sam, sama. Haluan olla yksin. Hoćeš li ovdje ostati? Haluatko jäädä tänne? Hoćeš li ovdje jesti? Haluatko syödä täällä? Hoćeš li ovdje spavati? Haluatko nukkua täällä? Hoćete li sutra otputovati? Haluatteko lähteä huomenna? Hoćete li ostati do sutra? Haluatteko jäädä huomiseen? Hoćete li račun platiti tek sutra? Haluatteko maksaa laskun vasta huomenna? Hoćete li u disko? Haluatteko mennä diskoon? Hoćete li u kino? Haluatteko mennä elokuviin? Hoćete li u kafić? Haluatteko mennä kahvilaan?